Lukulahja lapselle on lahja, jonka vain terveydenhoitaja voi antaa. Lukulahja lapselle -kirjakassi jaetaan neuvolassa kaikille vauvaperheille. Kirjakassin laadukas, houkutteleva ja tutkimuksiin perustuva sisältö muistuttaa lempeästi ja innostavasti perheitä lukemisen merkityksestä. Aloit sä heti lukea? Kassiin pakatun lorukirjan hauskat lorut sopivat moniin päivän hetkiin, jolloin lukemisesta tulee pysyvä osa perheen arkea. Iltasatukirja rauhoittaa lapsen unille. Kassista löytyy myös tutkittua tietoa vanhemmalle ja kutsukortti kirjastoon. Kassin sisältö on suunniteltu perheen ensihetkiin. Siksi toivomme, että kassi annetaan mahdollisimman pian vauvan synnyttyä. Lukemaan kannustaminen kannattaa. Yhteiset lukuhetket tuovat iloa perheen arkeen, tukevat lapsen kielellisiä taitoja ja vahvistavat vanhemman ja lapsen välistä vuorovaikutusta. Säännöllisillä lukuhetkillä on kauaskantoisia vaikutuksia lapsen elämään. Niistä loruista saa niin kuin heti siinä alkuvaiheessa, kun vauvan kanssa kaikki on niin uutta, niin saa sellaista hyvää tukirankaa siihen olemiseen, että siitä vauva oppii ja itse oppii ja löytyy se yhteys sitten sen loruttelunkin kautta. Lukulahja lapselle -kirjakassien tilaaminen ja toimitus on neuvoloille helppoa ja maksutonta. Lukulahja lapselle -kirjakasseja on jaettu neuvoloissa vuodesta 2019. Kirjalahja annetaan koko syntyvälle ikäluokalle ja se antaa siksi tasavertaiset edellytykset lukemiselle kaikissa perheissä. Tuntuu, että se on semmoinen yllättävä fiilis, että vitsi, että yhteiskunta pitää meistä huolta ja me saadaan tällaista ihanaa luettavaa. Kiitos terveydenhoitajille kaikkien Suomen vauvojen puolesta.